Morjens ja terveisiä taas Merikarvialta. Merikarvia-jokipäivä on tulevana lauantaina vappuaattona tässä Holmankosken partaalla Eumerin pihapiirissä. Ja Merikarvia-jokipäivä järjestetään yhdessä Merikarvian kunnan, kalakierroksen sekä Eumerin kanssa. Ja tästä tulee aivan älytön juttu. Eli Merikarvia-jokipäivä avaa mökkikauden. Täällä on 1700 kesämökkiä lähiympäristössä ja tänne pääsee mökkiläiset tapahtumaan. Sitten meillä samalla aukeaa kalastuskausi. Merikarvianjoen viralliset avajaiset. Meillä on kalastuskilpailua tässä. Ja tämä meidän tontti, se täyttyy huikeista näytteileasettajista. Meillä on kaikenlaista ohjelmaa teitä varten. Tapahtuma alkaa aamulla kello 10 ja se päättyy 4 aikaa, mutta kalastus jatkuu ihan iltaan asti. Kenelle meidän tapahtuma on suunnattu? Just sulle. Lapsiperheet, ulkoilijat, kalastajat, kaikki, jotka nauttii luonnossa olosta. Ja tietenkin, jos vähänkin stressaat, niin tää on sun paikka. Täällä niinku stressitaso laskee. Ja hei, mökkiläiset, lähialueen mökkiläiset, täällä on teille ihan kaikkea. Eli meiltä löytyy venemyyjää, löytyy pientarvikkeita, moottorisahaa mökkiläisille. Täällä on kalastusnäytöksiä kalastajille, löytyy kalastusallas. Meiltä löytyy ruokaa moneen makuun. Täältä löytyy myös jättihuutokauppa. Tosi paljon kaikkea ohjelmaa. Ja tässähän on noita kalastusesityksiä. Mut kato tarkemmat päivän ohjelmat sekä kilpailut ja muut tuosta alapuolelta teksteistä ja linkistä. Siinä ne selvii. Lähdetään vielä kurkkaamaan tehtaan myymälää. Me on järketty se sua varten. Siellä tapahtuu. Täällä rakennetaan tehtaan myymällä, yritetään pistää se niinku viimeisen päälle kuntoon ennen tapahtumaa. Täältä löytyy ihan kaikki, mitä tarvit aktiiviseen kalastukseen. Virveli- ja perhovehkeisiin kaikki mahdollinen on huikeita tarjouksia. Käytä ammattilaisten ammattitaitoa hyväksi. Kerro missä kalasta, niin katsotaan aina oikeat välineet sulle. Meillä on myös tehtaan myymällä se Nurmio Ville tekemässä perhoja. Pääset seuraamaan perhon sidontaa ja iso valikoima löytyy perhovärkkiäkin. Tuu hei tänne, löydä parhaat tarjoukset, aloita kalastuskausi mukavasti. Nähdään. Ja hei, 5 pisteen vihje. Jos asut Oulussa tai Helsingissä, niin sieltä tulee pussi kyyti. Saaka Travelin sivuilta, ei muuta kuin matkaa varaamaan. Tervetuloa, nähdään lauantaina.